lähdetään. Saapiko huvikseen kuvata? Saapi vaikka. Tää menee videolle sitten. Lähdetäänkö? Lisää maksuhan sitä otetaan. Niin, totta kai. Älä laske heiniä puhumaan. Luiskattaa viime hetkellä niin hyvä. Onpa sekin tyypillistä kalamiehelle. Joo, siihen on totuus. Ei siinä ole mitään ihmeä. Heittää siihen, kun siinä on se puu. Meveä siihen. Nyt se on melkein Just. Hyvän kokoinen. Tumma on kyllä. Siinä oli ensimmäinen savustuskala. Joo. Sitä suollaan hakenut. Nätti on kyllä. Joo. Kommea taine. Onko muuten ollut jo yli talven täällä? On ollut kyllä. Tuo kyllä näyttää siltä, että pyristö ei ole ennen niin leikatun näköinen. Niin kuin olisi jo kasvanut vähän umpeen. On hyvä, että Jukkakin jatkossa kalaa. Joo, aina niitä ottaa. Niin, ajatelkaa se videolle vielä mennään. Niin. Hyvä. On kyllä nätti kala, ei auta. Tämmöisiä voisi useamminkin olla. Niin.